purchase your tracks today. Kelastetoutu parempi on vaan se. Ei vaan mua kiinnosta paljon vittuakaan. Jos kerran sitä oot, mei helvettiin ja keskity omiin arvoihin. Keskity omaan arvoisiin ihmisiin. Vai tuliks hakee parannusta haavoihin? Ketkä on hyviä ihmisiä? Minäkö? Ketkä on hyviä ihmisiä? Minäkö? Minäkö? Täydellinen, mutta pyrin keskittyä niin aitoihin. En tiedä, en ole täydellinen, mutta pyrin keskittyä niin aitoihin. Mites vittu kaikki vois olla aina paremmin ja lopettaa tää vitu itkeminen? Mites vittu kaikki vois olla aina paremmin ja lopettaa tää vitu itkeminen? Vitut tästä maailmasta. Kuitenkin tavoitteena on eläminen, mut ei kärsiminen. Vitut tästä maailmasta, mut kuitenkin tavoitteena on eläminen, mut ei kärsiminen. Vitut tästä maailmasta, mut kuitenkin tavoitteena on eläminen, mut ei kärsiminen.